ensimmäinen erä. Voi! Hyvä Laura! Ja aktiivisuutta. Hyvä Launa. Ja päätä kiipeämään. Joo, hän on. Niska vapaaksi vaan. Mikä tämä on? Heitä vaan!
Kaksi lasta. Jatkaa. Emma jatkaa. No saapuu. Omia aloitteita nyt. Hyvä. Uudestaan vaan. Noin, käytä nyt vaan. Hyvä. Hyvä Laura, hyvin ne. Aloitteita vaan. Voittoon pisteellä punaisen kulmauksen Laura Tappiola-Anna-Maija.